Tänään nostamme maljan presidentinvaalien ylivoimaiselle voittajalle Sauli Niinistölle. Kaksi kolmasosaa äänistä ensimmäisellä kierroksella ei todellakaan ole huono tulos. Vaalien tärkein lopputulos on, että Suomen ulkopolitiikassa korostuu jatkuvuus. Suomi pysyy sotilasliittojen ulkopuolella. Tämä oli ehdokas Niinistön kanta, tämä oli ehdokas Tuula Haataisen ja monen muunkin presidenttiehdokkaan selkeä sanoma. Ja tälle kansalaiset antoivat tukensa. Hyvä niin. Vaalien suurin epäonnistuja on puolustusministeriön turvallisuuskomitean salainen ennakointiverkosto. Sen ennusteesta oikeastaan mikään ei toteutunut. Venäjä ei tehnyt provokaatioita, ei se myöskään käyttänyt vaikuttaja-agentteja, ei nähty terroritekoja eikä edes salamurhia. Viikon twiitti tulee Kauppalehdeltä. Trumpiin kyllästyneet Amerikan suomalaiset, kuinka paljon Suomen kansalaisuus maksaa? Tätäkö puolustusministeri Niinistö tarkoitti, kun hän puhui Suomea uhkaavasta viidennestä kolonnasta? Ai niin, perjantaina torilla tavataan.